Niin nyt aloitetaan. Mä oon Antero Mertaranta. Ja mä oon Tiennekari. No niin, nyt pistä syöttö. Niin, nyt Finlandialla pallo, se on Eremenko. Kyllä se Mertaranta huomasi milloin peli alkaa. No aivan oikein. Ja sitten Pasanella pallo ja Rinkeli ja Toivio ja Moi Sanderi. Eremenko pukki. Sparav. Eremenko. Nyt tulee kaunis maali. Oi. Mikä tää Kävi lähellä kyllä, mutta ei aivan. Aivan oikein. Nyt on Gugi ja Larsson. Pukki. Pukki pelaa Suomella. Me pitää nyt vähän muistaa. Elmi. Kaunis Karlström. keskelle Karlströmin. Elmander. Nyt tää kauniin syötön, mutta ohi menee. Se oli kunnon lämy. Kyllä nyt lähtee. Oi, mikä lämä. Noniin, se on nyt. Toi. Noniin, Ere. Eremenko, Kuki, Pukki, Eremenko, Sparvi, Raitara, Sparvi. Nyt saa kyllä toi Sparvi. Nyt Pukki. Sparvilla on Ai, hyvä nyt se on Larssonilla taas se pallo. Ibra, nyt taitaa tulla. Elmander, Rinkeli. Olsson. Nyt Oi. on kaunis keskitys, mutta kyllä se, kuka toi Karlström, sehän on se nainen se. Aika. Se Karlström. No pysytään nyt pelissä taas. Noniin. Joo. Ai, se on sivuraja heitto tuolle ruottalaisille, sveduille. Niin just näin. Se vedut tuolla. Kato mikä kantapää. Oi. Nyt on kyllä Johan. Miten Ei se aivan maalia kyllä. päin, iso mies. Kyllä minäkin saisin maalia päin tuosta. Niin, sinun kantapää kikkas tietää. Joo. Niin. Kuki, pukki. Kuki, pukki. Gugipukki. Eremenko. Nyt on kyllä täällä. Ja hirveä pommi! Ai. Se oli semmoinen niin sanottu chipshotti tämä veto. Nyt. Hirveä pommi! Se oli kyllä minun vuorosana tuo Olepa hirveä hyvä. pommi. Nyt No on. niin nyt tulee hirveä Ere. pommi. Eremenko pistää ja Se mikä pommi! Nyt on lämäri Nyt siinä pukki! viivalla. Se oli semmoinen kunnon oi. sipsotti. Sipsotti taisi olla. Nyt tää Randvist ja Pukki. se on Larsson tuo Lustikki. Mikä nössö. Kyllä näitä nössöjä riittää tässä. Näs. Svedut lähtee. Oi, se on Ibrahimovitsi. Slatal venne. Oi. Mitä maalipaikka oli tuo Ruotsilla, mutta ei aivan. Ja... Tuo Juha Elmander ei kyllä osaa mitään. Siellä se, No niin, missä se pelaa? mihin se Olisiko pukki juoksee? Ohi mänt. Pukki vähän menee lujaa. No niin, Svenssonilla pallo. Ibrahimovic. Oi, eikä mitään pallon välissä. Pallo vai pallo? Pallo. No niin, nyt Ei niillä Pysytään- ruottalaisilla palleja ole. pysytään asiassa. Joo. Noin. Se on taas Elmillä pallo. Karlström, Elmander, Ibrahimovic. Nyt, Oi, nyt menee suomalaiset aivan Nyt ne tulee kahdille. Irba lujaa. Miksei tonne sivulle? Oi. Ibrahan näyttelee. Larsson vesää. Mitä se Ibra tonne sivulle kaartuu? Nyt, Oi, näyttäkö mikä tykki. nyt lähtee kuule semmonen pommi, että hyvä ettei liruutta. Oi. Tullut Se on miten- Eremenko tultava nopeasti. No ei kuka se on? Rinkeli ja juoksee ohi. Oi, meinas taas Ruotsi tehdä pisteen omaan puoleen. Siis omalle itselleen. Miksi ne Ei pistää omaan aina? Nyt lähtee pommi tosta kaukaa. Siniviiva, hehtaaripommi. Just näin.
Nyt on kyllä maalipaikka. Oi. Syöttää vielä. Oi. Nyt kyllä lähtee semmonen volley. Mikä toi Hardegetus on? Nyt otappa se lustikin pallo, niin ei täyttä sivurajoja enää. Heittelemään hirveästi. Oi, se on Pasasella pallo ja Pasanen iskee tulta. Iske. Ja Pasanen taas iskee tulta ja... No nyt vedäpäs. Kuki. Oi, Eremenko. Oi voi. Erimenko. Koska se ei osaa. Moisanen. Moi. Elmander. Johan. Ai nyt tulee suki. Oi. Näittekö mikä maalin kaveri iskee? Ottaa sen, onko se lätty vai pallo? Niin se on. Ottaa pöytään kiinni. Ottaa pallo. Pöytään ja suomalaispelaajat katsovat kentällä, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Se on se Juhan Elemanderin. No mihin se nyt taas pisti se Raitala? No Raitala pistelle. Se on kuule aika huono jätkä se Raitala, kun pistää aivan minne sattuu. No nyt on ruottipojalla vauhti päällä. Nyt on lattu läpi. Pistähän vippi ylä. Ai, miten se Elmander pääsee tyhjään maaliin? On hyvä, että maaliin teki. Ei se ole niin Taas tek Suomi maaliin. Taivas varjelle, kun näitä maaleja tulee. Mistä näitä maaleja oikein tulee? Hieno sana kollegani. Olin juuri sanomassa samana. Joo. Nyt tätä Guggihan pistelee. Oi. Oi, ei meinas kuule Isakson lihuttaa. Meni puikosta meinas kyllä nyt livaa. Nyt jos Lataanilla mitä sen Elmander. Tuleeko hat-trick? Ei tule. Missä se hat-trick? Oi. Pistää hat-trickki. Mikä pommi äsken oli kauhea? Avojää pommi, mutta ei. Avojää pommi. Nyt Toivo kyllä Toivo. Nyt kunnon shotti lähtee kyllä nyt. No niin, Juhani teepäs maali. Pistää tuohon eteen. Nyt saa laittaa pallo. Vai oliko se Juhani? Se piipahti se pallo siellä maalissa vähän niin kuin, että Kimi piipahti Maranellossa. No niin, mennäänpäs nyt sinne kommentaattorin puolelle. No niin, se oli kiva, mukavan näköistä peliä. Tami, se on väärä kamera! Ihan, joo. No niin, miltäs tää peli nyt näytti? Oli ihan semmoista pum. Ai jaa. No, jäikö nyt hyvä tunnelma tästä ensimmäisestä puoliajasta? Kyllä. Oli aivan hyvä kyllä tuo peli, mutta se Suomen puolustus vähän jäi kyllä. Joo. Sitten se oli se varmaan se Ruotsin hyökkäys, mikä sen Suomen puolustuksen sitten vähän yllätti. Tai olisiko mukavaa katsoa toinenkin puoli aika? Kyllä, ois kyllä mukavaa katsoa ja varmaan katsonkin. Okei. Lähdetään sitten tadit monen aikaa. En mä tiedä. Varmaan tuossa 12 jälkeen illalla varmaan Voisi nämä rinksut vetää. hotellille ja ei sitä ajokuntoa pääse. Ei. Ootko vielä kattonut, kun tuolla kentällä on pelaajat vielä? En ole kyllä kattonut. Hyvän näköinen kenttä. Eiks?
samoin. No niin, sit menee toinen puoliaika. Se on täys vedujen aloitus. Joo, se otti ennen kuin sitä kans tän Anterhun kaateen. Joo, se on nyt se Kalsterömmi kyllä. Ei oo enää, nyt se on Oletko huomannut, että tuossa on Elm ja Elm Anderi? Joo, kyllä on. Joo, Elm Aika Anderi. fei. Joo. Kyllä joku Joo, on niin se on nyt 2-0 näille vedupelleille. vedupelleille ja nyt Suomen pitäisi kiristää. Kyllä se Aimbra on nyt huonosti pelannut tän puolen. Ja nyt lähti Suomi. Ei. Se on kyllä, no niin nyt on hyökkäyksen makua tässä. Nyt lähtee kyllä tää vedujen hyökkäys kyllä. Kyllä se onnistuu, kun siellä on ne... Joo, niin sijataan- nyt siellä on Suomella on Lattia. mahdollisuus tehdä maali tästä, että kyllä siitä, oi mikä syöttö ja ei. Se on, Taitaa osua Isaks on kova kyllä, hei joo. Munille sitä puolustajaa. Joo, se Siinä tuli aika sen verran rajusti. kilpasee, mutta ei kuitenkaan vaihtoja. Nyt on Eremeikon pallo. Siis- Syöttää sinne Nyt on pukille ja täällä pukki Elm pääs ei pääs. Anderilla. Nyt se on No niin. Imbra taas vaan. Ja peli jatkuu. Joo, oli äsken vähän teknisiä ongelmia. Mut kyllä me saatiin nää Joo, saatiin toimimaan. Elikkä jos kaikki ei kuulu, niin mä oon täällä Antti Ennekari. Ja mä oon... Moi Santeri! Hei, moi Santeri. Täällä on kyllä aika hupaisa nimi täällä moi. Pakkoliike, jätkä vetää suuta niinku alas ja ylös. Hölmöä. Mitä Villani teki? Mäenpää meni Gradekysian vaihtoon. Ai, nyt tuli pahasti olkapäällä hei. Molkin vaihto Suomi. Aika kova teko nyt. Nyt pääsee Ruotsiin. Nyt on veduhyökkäys. Ai, huonosti tuohon. Ja varmaankin rankkari tulossa, rankkari tulossa. Pilkku on tulossa. Siitä tuli vapainen nyt jonkun takia, mutta... No kun se takkas omaan. Niin tietenkin joo. Niin. Nyt maali! Ai, oli muuten paha veto. Ja nyt... Eiks tuo... Ei toi Mäenpää ei nyt oikein taju tätä lajia. Ei. Se luulee, se ei oikein ymmärrä tää joukkuelaji. No niin, heitä jäsässä finlantialainen. Nyt tulee Mäenpäälle kovat paineet, kun Suomi ampuu. Ai. Hei, tiedätkö, että toi Isaks on tuolla maalissa. Sä Ai nyt jaa. sekoitit vähän joukkueen. Joo, kun mä oon vähän nyt Pihaa. eilisestä vähän pihalla. Joo. Mitä sä eilen teit? No en mä sulle sitä. No ei sun. No niin, nyt jatkuu peliä. Ruotsilla on upea syökkäys. Mikä se on? No niin, nyt on Raitalalla pallo. Imbra yrittää ottaa pois, mutta nyt vetää liukkaria aivan liian huonosti aikaisin. Missä se Ibria pelaa? Se pelaa Se on siinä tuossa takana. Peskeessä. Se Tuolla pelaa alhaalla. Peskeessä. Siellä missä pelaa mikä siellä on se? Siellä pelaa se Edissoni. Siellä se pelaa se pukki ja Niin just sitten siellä se Messi ja sipsottia. Niin. sipsotteja vetää Niin, vaan. eikö siellä... Aika paljon tuli seivejä tuolle mäen. Eikö Neymarkin siirretty sinne? Joo, Neymarkin Niin, meni ne ostai sen sinne. 5 euroa. Sitten se oli se Ronaldo, se on lähtenyt kaikkein halvimmalla, kun se on niin huono. En ymmärrä, miksi ostivat. Ja Meillä on niin monta hyökkää Mut- muuten, niin on se Cavani, Messi ja Ronaldo, Pukkia. Oliks niillä se Ramosia? Näitä Nyt siellä pelaa niitä Petri Kontiolaa. ja- Justin Bieberia. Just näitä. Se Eikö PSG. se Robinikin halunnut sinne pelaamaan? Joo, mutta ei se pääse, se oli huono. Ai niin, kun se meni sinne Suomen No, maajoukkueeseen. osti vaan Bieber. Bieber ei lähtenyt kyllä kovin paljon, ei se Selena ollut kuin... Gomezkin meidän hädässä päästi sinne. Joo, Ei se oikein. se oli vaan liikkana. Niin. Nyt tulee Ruotsilla kova. Ai mikä veto! Suomi pelastaa tilanteen ja siellä nostellaan käsiä pystyy kuin Mä oon ihan lähes turhaa. kattoo muuten sen PSGn peliä tossa. Joo, mäkin kävin kattoo Arsenalin pelin. Joo. Mitä Hei, se taisi olla se Arsenal PSG. No oliko? Joo, se oli se ilta. Mitäs Justin? Se, sun ei tarvitse kertoa sit tilasta. Joo. Keskityttäis tähän Pelitringsut piti ottaa siinä ja en mä enempää kerrokaan. Joo, ei sun tarvi mennä lukuun. Sitten mentiin hotellille. En mä kun- pukkia. ei mitään. Noniin, nyt
Nyt on Suomella upea hyökkäys. Ai, tämä ei ole upeaa katsottavaa, mutta nyt se on sitten Ai se on Vapro. Kukas se on se 13? Olssoni. Nyt on Elmander juoksemassa palloa, mutta ei saa. Nyt oli surkea vapaa, nyt kaiken kaikkiaan surkea vapaa. Lähtee kova. Nyt on Natsikuki. Natsikuki. Aikamoinen saksarisyöttö. Nyt Eremenkova pei. Rinkeli. Se on nyt vaan niin, että huonoa peliä. Nyt on kyllä Nyt on Zlatan. Mikä pöytä, veto. Ponnaripää. Siellä lämmittelee pelaajat, kun Svedupelle. Hyvä kulma oli. Toista kulmaa sieltä annetaan. Tekis nyt edes yhden puskumaalin, hei. Come on, jätkä. Come on, nyt tässä on. Tässä ei ole mitään katsottavaa. Rahat pitäis kyllä saada takas tänne. Jos Antti Ennekari jo tässä niinku selostamassa, niin vitsit. Ehkä tää on vähän tärkeämpi peli kuin joku vitsin STU-ikämiehet. Just näin. Tai sit vaik Peppo. Mistä tää STU niinku on? En mä edes tiedä. En mäkään. Me joskus pelattiin vaan niitä vastaan. Mun kaverit. Niin STU voi katsoa, että missä se on netistä varmaan. Joo, kai. Hei, nyt mä taidan muistaa, hei. No. Tää on Suomen turhimmat urheilijat. Mm.